Ollaan kiitollisia, kun saatiin tulla. Siitä on mennyt paljon aikaa, kun on tässä temppelissä en ollut koskaan aikaisemmin puhumassa. Siellä viimeisessä, missä olitte, niin siellä kävin kerran. Ja ilo viettää sun kanssa hetki yhteistä aikaa ja rakentua yhteistä uskosta. Uteliaisuuttani haluaisin tehdä sellaisen etikettivirheen, että haluaisin kysyä, kuinka moni teistä on sen ajan uskovia, kun mä oon ollut joskus kauan sitten täällä. Nosta käteesi. On kuitenkin vielä näin monta. Ilo tavata. Te muistatte, minkälaista aikaa se oli silloin. Me olimme silloin, kun tulimme tänne vuonna 76. Toivion Kaarlo kutsui ensi kerran meitä tänne, mutta mä en olisi tullut millään Tukholmaan. Olimme Marjestaari silloin tuolla, niin kuin vanhat ruotsalaiset sanoo, Ruotsin meren rannalla. Se on siellä Marjestaari tuolla Vänerjärven rannalla. Ja olimme sinne muuttaneet ja pieni helluntais, suomalainen ryhmä helluntaiserakunta siellä, jonka sitten aikanaan perustimme ja se alkoi siitä sitten kasvamaan. Emmekä olisi mielellä lähteneet mihinkään siitä, vaikka mä tiesin sisimmässäni, että pienen seurakunnan pappina, jos oot pitkään, niin sä oot hetken päästä sen seurakunnan Jumala. Että pitää osata oikeaan aikaan tulla ja vielä parempi, kun saa oikeaan aikaan lähteä. Ja enkä osannut luvata silloin. Sitten elettiin muistaakseni, jos en ihan väärin muista, niin vuotta 1978. Kun meidän vuokraisäntä heitti meidän pellolle asunnosta. Me olimme hänelle sanoneet meidän mielestämme hyvin selkeästi. Me olemme heinäkuun lomalla ja on mahdollista, että me syyskuun alussa muutetaan. Niin hän oli saanut käsitteen puolikuuro mies, että me muutamme heinäkuun lopussa. Ja silloin jouduin soittamaan Kaarlo Toiviolle, että nyt sain niin rajun merkin, että meidän on tultava sinne päin. Ajattelin kyllä silloin vielä, että jos me saamme asua, vaikka jos täällä on asunto valmiina. Mutta Jumala johti sen niin, että me tultiin silloin tänne. Ja muutettiin yön aikana, tai edellisenä päivänä pakattiin se pieni omaisuus, ja seuraavan yön aikana sitten Lehtisen Matti Nordköpingissä toi pienoiskuorma-autolla osan tavaroista ja me henkilöautolla loput haettiin 2 kertaa Marjestaarista. Enkä yhtään tiennyt, minkä takia pitää tulla Tukholmaan, jos sallit tämmöisen pienen muistelun. Me tullaan sitten viimeisellä kerralla Lean kanssa Marjestaarista. Siihen aikaan alkoi E18 moottoritie Enköpingin jälkeen. Nykyäänhän se menee paljon pidemmälle. Niin mä sanoin siinä vaimolleni, että mä oon nyt niin väsynyt, että mun on pakko mennä tuohon ojan, oli sellainen levikekohta siinä, niin pysähtyä ja mennä hetkeksi nukkumaan. Otin viltin autosta ja tyyny ja menin ojan nukkumaan siihen. Ja siinä kun menin nukkumaan, niin siinä hetkessä tuli sana, jonka takia me tullaan Tukholmaan. Ja te, jotka olitte silloin mukana, niin se heti alussa, niin muistatte, niin mä saarnasin niin suoraan kuin ihminen osaa. Suorempaan mä en pystynyt enää. Jumala antoi tekstin. Mutta sitten tuli aika, jolloin Jumala muutti tekstin, alkoi parannuksen ja herätyksen aikoja. Kaikki oli semmoisessa kynnyskohdassa, josta Jumala puhui mulle siinä ojassa maatessa, että tulee järkyttävä tapaus tapahtumaan, joka tulee herättämään tukholmalaisia. Tosin ei vain herättänyt tukholmalaisia, kyllä muuallakin päin. Saimme Kaarlon kanssa yhdessä sähköisku, jonka hän kastialtaassa kuoli. Ja se mikrofoni, joka oli mun käsissä, se muuttui kuumaksi kuin silitehrauta. Ja siitä jäi vähän sormenpäihin semmoiset paremman näköinen nahka, sitten se parani. Ja sen jälkeen sitten Jumalan tämmöinen väkevä voitelu ja voima oli meidän toiminnan yllä. Me kastettiin ihmisiä kymmeniä kerralla. Ihmisiä tuli uskoon. Emmekä ikinä ilmoittaneet missään, että meillä on kokouksia. Silti oli silloinen Döbelskaatta ihan täynnä. Sitten me tultiin siihen tulokseen, että me ei sovi enää sinne, niin me sitten lähdettiin hankkimaan Höbelskaattania. Ja jos ihan siitä sen verran sanon, että jos varmaan osa teistä tietääkin,
kuinka paljon eläkeläiset ottivat pankissa lainaa ja maksoi ja antoivat seurakunnan rahastoon se, että saatiin maksettua sitä. Se oli kova aika, ei se ollut äkkiä maksettu. Kirvesoja oli silloin kassahoitajana, niin kyllä se kulki monesti hermostuneena, mistä löytyy rahaa, kun pinolaskuja oli. Ja ne oli semmoisia aikoja, jotka leimasivat meidänkin elämää aika syvältä. Ja mä oon sen takia sanonutkin monille, kun me sitten Suomeen muutettiin, niin sitä Suomeahan ei ollut enää, mistä me nuoruudessa muutettiin pois. Se oli poissa ja sen takia monet kysyivät, että oletteko kotiutunut, niin mä oon sanonut siihen vastaukseksi, että ei. Että parhaiten voi, kun on matkalla joko Ruotsiin päin tai Suomeen päin tuossa laivalla. Se on niin kuin aina väärällä puolella vähän. Se johtuu juuri siitä, että me katkaisemme juuremme ja tulemme tänne elämään ja olla. Tai mennäänkö Kanadaan, USAhan, Australiaan, mihin tahansa. Ne katkee ne juuret ja se aika, josta me lähdemme, niin se ei enää pysy siellä sellaisena, vaan sekin muuttuu. Ja Ruotsikin on muuttunut. Tosin koko Eurooppa on muuttunut. Ja me tiedämme tällä hetkellä, hyvät kuulijat, että meidän on varauduttava huomispäivään. Tässä on muutamat kysyneet, millä tavalla tämä jatko tulee menemään, niin en esitä sulle väittämää, mutta esitän sulle asian, johon varaudun. Sodat eivät tule loppumaan kuin vasta silloin, kun Jeesus tulee takaisin. Kun yhtä pesäkettä yritetään sammuttaa, niin syntyy toinen. Ja se päättyy kolmanteen maailmansotaan. Ja sen takia meidän nyt kristityt on varauduttava. Täällä profetoitiin Ruotsissa silloin 1977-78 hyvin voimakkaasti Pohjolan kohtaloista. Suomen kohtalosta ja Ruotsin. Ja nyt tänä päivänä, kun me elämme tässä niin sanotussa viihdekulttuurin ja nautintokulttuurin maailmassa, se on vallannut seurakuntaelämän. Ennen Raamatulla oli keskeinen asema se elämässä. Nyt on musiikilla. Se on hyvä asia, mutta asia on vain väärinpäin. Kumpaakaan ei tarvitse poistaa. Se on pantava uudelleen hallintaan. Ja sen takia tähän tämmöiseen vähän muisteloon liitän sen vuoksi sen, että on ollut usein huoli niistä ihmistä, joiden kanssa aikanaan yhdessä työtä tehtiin. He tulivat monet hyvin raskaasta elämästä, keskeltä vaikeuksia tulivat uskoon. Oli ihmisiä, jotka tuli meidän keskellä, uskon, että en loukkaa heitä vaikka sanon. Osa tuli Vitjan alueelta roskakorista uskoon ja osa oli keskusasemalta. Siellä takana oli ennen kuusluukkuisia rivareita. Ne oli sellaisia roskakonteinia. Kaikenlaisia ihmisiä tuli uskoon silloin. Ja se oli valtavaa. Me olimme kuin yksi perhe silloin. Me koimme yhteyttä toisimme. Uskon, että nostat kätesi tämän asian puolesta. Näin oli. Me elimme rikkaan ajan silloin. Ja olen nyt kiitollinen Jumalalle, että tässä tämänikäisenä ukkona saa vielä tulla käymään ja pitämään sun kanssa elämän tärkeimpiä asioita esillä. On asioita, jotka eivät muutu. On asioita, jotka muuttuvat ja menettävät merkityksen. Ja huomaamme, että ei ne olekaan niin tärkeitä kuin me aluksi luulimme. Mutta sitten on asiat, jotka eivät koskaan muutu. Ja se on yksi on pelastus, taivaaseen lähteminen, Kristuksen odottaminen. Kaikki nämä asiat ovat asioita, jotka eivät ikinä muuttumaan. Jokaisen meidän on hyvä kuulijani kuoltava pois täältä. Emmekä vielä edes ompelukonetta mukana. Ei ollenkaan niin kuin laihian äijä sanoo vanhimmalle pojalleen, että kun hän kuolee, niin hautaa hänen pikkuvalvetin kanssa. Poika sanoo, mitä sä äijä puhut? Se on laihialla vähän semmoinen vanhemman miehen merkki. Niin sanoo, mä en ole senkaan jäänyt koskaan pulaan vielä sen valvetin kanssa. Mutta tämä on semmoinen, kun täältä lähdemme, niin siinä ei auta valmentit eikä mitkään muukkaan. Sen takia haluan sinua tässä yhteisessä tilanteessa, missä nyt ollaan, niin rohkaista, mutta myös herättää. Että jaksettaisiin lopun aika. Mikään elämässä ei vie sinulta taivasoikeutta, jos haluat elää parannuksessa.
Ja sen takia käsittelen sun kanssa semmoisen otsikon tässä, kun pidä kiinni. Siitä on yhdessä pidettävä kiinni. Huomenna mennään sitten yhdessä, tai illalla puhutaan sitten tuossa vähän meistä sisäistä ihmisestä, mutta huomenna yhdessä mennään läpi sellaisia asioita, jotka koskettelee voimakkaasti meidän seurakunnan eheyttä, yhdessä pysymistä ja kasvamista Kristuksen tuntemiseen. Mutta tässä mä haluan viedä sua semmoiseen ajatukseen, kun pidä kiinni. Meillä suomalaisilla on semmoinen ongelma, että ja ruotsalaisilla, että me ollaan aika uskonnollista väkeä. Meidän pohjana on katolinen, luterilainen tai ortodoksinen lähtökohta. Ja uskonnolla ei pääse taivaaseen. Se ei ole yhtään sen kummempaa kuin politiikka. Ihminen kun syntyy uudesti ylhäältä, hän ei synny uskontoon. Hän syntyy uskoon. Ja usko alkaa rakentumaan Jeesukseen Kristukseen. Ja Kristuksen luonne siirtyy häneen niin, että tämä vanha jääräpää luonne menee sivuun. Ja tämä alkuperäinen Kristuskuva tulee sinuun ja sun luonne vikas siirretään sivuun. Ja Kristuksen rakkaus alkaa sinussa vaikuttamaan. Sen takia mä häiritsen vähän sun rauhaas. Se on joskus tarpeellista. Uskotko? Se on välillä tarpeellista. Koska me alamme joskus elämään semmoisessa omassa pienessä lokerossa, fakissa, jossa me elämme ja uskomme olevamme ehdottomasti oikeassa. Ja sen takia Jumalan täytyy joskus rikkoa meidän ympäriltä kaiken, että me huomaamme, että meidän täytyy turvautua Jeesukseen. Jos ajattelet tällaista kohtaa, jonka haluan sun kanssa, kun puhutaan pidä kiinni, niin ottaa täältä pyhästä Jumalan sanasta, jota tänne tullessa olen rukoillut, että Jumalan henki ja pyhä henki olisi meidän kanssamme ja se saisi tehdä meille juuri sitä, mitä hän on suunnitellut. Koska nyt ei ole kysymys siitä, mitä Rahnasto sanoo, vaan mitä Pyhä Henki sanoo. Me voimme pitää hienoja puheita, mutta Jumalan henki ei välttämättä ole mukana siinä. Nyt on kysymys siitä, että Jumala haluaa juuri sinun ja minun kohdalla tällaisen asian, kun pidä kiinni. Siinä on muutama alaviite tärkeä, jota me katsotaan yhdessä. Se on lähtökohta hebrealaiskirje. Ja siinä toisen luvun alussa on otsikoitu tämä Raamattu kansalliskäännöksen mukaan suuri pelastus. Ja siinä tässä teoksessa sanotaan hienosti tämä alku. Sen tähden meidän tulee yhä tarkemmin pitää kiinni siitä, mitä olemme kuulleet, ettemme vain joutuisi virran viemiksi. Jos kerran enkelien kautta puhuttu sana pysyi lujana. Ja jokainen rikkomus ja tottelemattomuus sai oikeudenmukaisen palkan. Kuinka me voisimme päästä pakoon, jos emme välitä tuosta niin suuresta pelastuksesta, jonka itse Herra ensiksi julisti? Ne, jotka sen kuulivat, vahvistivat ja välittivät sen meille. Kun Jumala yhdessä heidän kanssaan todisti tunnusmerkein, ihmeillä ja monilaisilla väkevillä teoilla, jakamalla pyhää henkeä tahtonsa mukaan. Jos huomaat kuulijani tässä, kuinka voimallisesti todennäköisesti Paavali kirjoittaa juutalaisille. Sitä keskustellaan paljon, oliko se Paavali vai Luukkaan teksti tämä kirjoitus. Tekstin luonne osoittaa kyllä, että sen on ollut Luukas lääkärinä kirjoittamassa. Mutta pidän melko selvänä, jos toisin löydän, niin teen muutoksen mielessäni, mutta pidän melko selvänä, että Paavali vaikutti tämän aikalaisiin juutalaisiin, heidän ymmärtämään sen tosiasian, että he ymmärtäisivät yhä tarkemmin pitää kiinni siitä, mitä olemme kuulleet, ettei me vain joutuisi virran viemäksi. Tämä ei ole tarkoitettu ulkopuoliselle uskoa tuntemattomalle ihmiselle, vaan juuri meille uskoville ihmisille, jotka elämme juuri tässä ajassa,
jossa kaikki Sodoman synnit ovat julkisia ja ne ovat kunnioitettavia ja terve kunnioittava elämä on jotenkin vähän vähemmän kunnioittava. Ne on Sodoman syntiä ja jos ajattelemme tällaista aikaa, johon juuri tämä teksti viittaa, niin jos kuvittelemme, hyvät kuulijat, että me olemme jotenkin sen verran jalompaa väkeä kuin oli Sodoman ja Gomorran ja Rooman ihmiset ja Niiniveen ihmiset, niin me eksymme pahasti. Että meidät niin kuin säästettäisiin, meillä vaan se ei mitään muuta kuin lisää syntiä vaan ja eletään niin kuin eletään. Jokainen meistä joutuu kulkemaan oman polkumme. Jokaisen meidän polullamme on omat kurakot, eli tämmöiset, niin kuin Lapissa sanotaan, lietteiset paikat mennä läpi. Kukaan ei onnistu vahingoittumattomana tästä elämästä. Vaikka olisi niin hyvä, kun ei joutuisi koskaan koetuksiin. Jokainen uskon elämä koetellaan. Ja sen takia tämä, miksi on tärkeää pitää kiinni, niin tähän vielä sanoo jatkon hyvin hebrealaiskirjeen 12 ja 25. Kuuntelepa, kuinka tässä sitten sanoo aika selkeän asian. Katsokaa, ette te torju, luotanne häntä, joka puhuu. Jos kerran isät eivät päässeet pakoon torjuessaan luotaan hänet, joka ilmoitti Jumalan tahdon maan päällä, vielä vähemmän pääsemme pakoon me, jos käännymme pois hänestä, joka ilmoittaa sen taivaista. Huomaa, miten voimakkaasti tässä hebrealaiskirja suoraan kääntyy meidän oman tuntoimme puolelle. Jos ajattelemme näitä muutamaa kohtaa tässä kuulijani ihan henkilökohtaisesti sun kanssa. Oletko koskaan miettinyt ajan virta? Me kuulemme sen usein hengellisessä kielenkäytössä ajan virrasta ja siteeraamme näitä Raamatun kohtia. Ette te joutuisi ajan virraksi. Sieltä löytyy paljon asioita, jotka viittaa ajan virtaan, mutta otetaan muutama kuulijani esille. Kun puhumme ajan virrasta, on ainakin 4 sellaista osaa, johon me joudumme pysähtymään. Ensimmäinen on ajan henki. Jos haluat saada semmoisen vanhan hyvän kirjan luettavaksi, niin on vaimoni isän kirjoittama vanha profeetallinen kirja Ajan henki, joka hän kirjoitti aikanaan. Sitä vielä löytyy jostakin antikvaariosta ja seurakuntienkin kirjastosta. Puhuu tässä päivästä. Ajan henki on aina vahvempi kuin sinun henkesi. Sinun elämä ja minun elämä on rakennettu itsetuntomme perusteella saavutettuun koulutukseen, asuntoon, rahaan ja tavaroihin. Ja meiltä ei kovin paljon tarvitse viedä pois jotain elämästämme, kun me horjumme jo sitten. Ajan hengellä on semmoinen vaikutus, että se pystyy voittamaan vahvimmatkin ihmiset hiljalleen. Ajan hengellä on, kuulijat, samanlainen vaikutus kuin on jokien vesillä. Jos katselet jokia, kuinka hienoksi niiden kivet on hioutuneet. Kallioiden reunat on hioutuneet sileeksi. Samalla tavalla se tulee tylsistyttämään meidän uskon elämäämme, jos emme ole valveilla. Kun Raamattu käyttää sanaa Jeesuksen sanoneen, valvokaa, niin se tarkoittaa, ole hereillä, ole näkökykyinen, ole kuulokykyinen ja tietoinen, missä ajas elät. Sitä on valvominen. Ja se on tosi tärkeää meille kaikille. Tässä ei ole mitään eroa meihin vanhimmistoon ja pappeihin nähden. Me kaikki olemme, meillä on pakko vain valvoa. Mitä suurempi tehtävä meillä on Jumalan valtakunnan työssä, sitä suuremmin saatana kiertää meitä ja yrittää kaataa. Ja sen takia meidän on tuettava toisiamme. Ajan henki hallitsee elämäämme ja se käyttää muutamia seikkoja hyödykseen tehdäkseen meistä ihmisiä, jotka jätämme Jeesuksen toiselle tilalle. Ensimmäinen on ammatit ja siihen riippuvat opiskelut ja muu elämä. Ja asetamme niillä aika ison painon. Oletko koskaan ajatellut? Oletko muuten pannut merkille, että kun meet ylioppilasjuhliin, niin eikö ole ihanasti ihmiset pukeudu sinne?
On rusentti kaulasveljillä ja hieno puku päällä. Mutta kun tullaan kokoukseen Jumalan kuuloon, ehtooriskokouksiin, niin tullaan vaan sortsit jalassa ja teepaita päällä. Ootko ikinä huomannut? Saako muuten olla rehellinen? Mä en nyt aio puettaa sua uudelleen, mutta mä haluan sulle osoittaa, mitä on tapahtunut ihmisen keskeisessä valintaperusteessa. Jotain on tapahtunut. Jos minä kutsun sinut meille vaikka synttärijuhlille, syntymäpäiville, niin kyllä mä odotan, että sä vaihdat vaatteet, eikä tuu työhaalari päällä. Eikö niin? Ja odotan vähän, että sä oot ottanut meidän juhlat vakavasti. Kun ikinä ajatellut, siskoni ja veljeni, mitä Jumala ajattelee meidän juhlista? Mietipä. Sen takia mä haluan tässä vaikuttaa sulle puhua, kun puhumme pidä kiinni. Sä näet, kuinka tällä hetkellä meidän maallistuminen on näkyvissä länsimaisen seurakuntaelämän keskellä. Monet näistä Kiinan uskovista, mitä on tavattu, ei vain veli Jyng, vaan monet muut, ne ihmettelevät näitä meidän tämän päivän seurakuntaelämää. Uskotko? Jeesus tulee pian takaisin. Ei ole kaukana hänen tulo. Me joudumme seulontaan itse kukin. Älä yritä peittää itseltäsi totuutta sanomalla, emme joudu vaikeimpaan aikaan. Siihen aikaan emme joudu, kun antikristus astuu maailman näyttämölle. Talous romahduksen jälkeen. Raha on menettänyt merkityksensä. Ja Jeesus on hakenut sitä aikaisemmin uskova kotiin kovan vainojen ja ahdistuksen keskellä. Ja kun ajatellaan, että meidän on pidettävä kiinni, niin mainitsin äsken tuossa sulle justiin tämän tilanteen ensimmäiseen tämmöisen, mikä ajan hengessä vaikuttaa, on juuri meidän tarpeemme opiskella. Älä nyt ajattele, että nyt ollaan opiskelua vastaan, vaan pannaan arvoesineitä vain oikeaan kohtaan. Eikö niin? Me pannaan ne oikeaan kohtaan. Niin kuin aikanaan Karl-Erik Heineborg, joka oli silloin, kun minä olin vielä täällä, niin oli seurakunnan johtajana Philadelphiassa. Ja kun me olimme siihen aikaan tuolla Bleedössä leirikeskuksessa nuorten pappien kanssa, pidettiin virkistyspäivää. Ja hän sanoi meille siinä, kun se päivä oli päättymässä, että hyvät suomalaiset veljet, olkaa niin suomalaisia kuin itse voitte ikinä olla. Ja voittakaa suomalaiset Jeesukselle. Ruotsalaisia teistä ei tule, vaikka oppisitte kuinka hyvän kielen. Me ollaan suomalaisia. Meikäläinenkin laihialainen juntti ei muutu ranskalaiseksi, vaikka osaisin kuinka hyvin ranskaa. Olen siellä käynyt saarnaamassa ja yrittänyt opetella muutaman sivistyssanan heidän kanssa. Olimme hienossa paikassa, meidän kutsuttiin illalliselle ja siinä arvokas oli Armeniasta lähtösi hänen vaimonsa, joka rakasti erityisesti suomalaisia. Ja oli Suomessa operalaulajana käynyt laulamassa. Ja olimme syömässä, oli jännittävä tilanne, hieno koti, mahtava koti ja siinä olemme sitten pöydän päässä ja meikäläinen, niin siinä sitten tämä arvokas herrasmies, joka oli isäntänä, niin sanoo tulkille, että osaakohan tuo pastori ranskaa. Mä tajusin, sitä se kysyy nyt. Mä heti sanoin siinä, jos otan pienen poikkeaman, merci beaucoup. Kyllä kiitos. Niin se katsoi mua ja mä sanoin, sitten jatkoi hänelle, monsieur Renault Citroën, merci. Luettelin auton nimiä. Se purskahti nillujaan nauramaan, että ruoka lenti pöydälle. Sen jälkeen me kaikki söimme hyvällä mielin. Ei se silti tehnyt minusta ranskalaista, vaikka mä kaikin keino yritin sanoa sitä oikealla aksentilla. Mutta on tärkeää meille sen takia, että me menemme kohta muutamaan korjausliikkeeseen yhdessä kiinni tähän jatkoon. Mutta kun pysähdymme näihin ensimmäiseen osaan, missä, mitä ajan henki meissä vaikuttaa, niin yksi on sellainen, että sinä et helpolla anna periksi asenteestasi. Tiedätkö, kun Raamattu käyttää sanaa liha?
ihmisestä. Se tarkoittaa sinun luonnettasi. Ja luonteen ei ole helppo antaa periksi ja myöntää, että mä oon väärässä. Hyvin harvoin kuulee seurakuntaelämästä, joku huutaa, hallelujaa, mä oon väärässä. Ei ollenkaan mennä sillä lailla. Mutta yritämme ymmärtää ja huomioida, hyvät kuulijat, että on monet asiat, jotka jättää Jeesuksen elämässämme kakkostilalla. Toinen, joka on yksi tässä ajan virrassa, joka vaikuttaa vahvasti elämäämme, on raha. Me puhumme kyllä kauniisti Jeesuksesta ja uskon asioista. Mutta niin kuin eräälle siskolle, josta aikanaan Rasin Ulla oli siihen aikaan ruotsalaisella puolella diakonin sisarena, kertoi, että Jumala oli sanonut tälle siskolle, että anna 40 000 kruunua sen ajan rahaa lähetystyölle. Ja osoitteen siihen. Hän ei antanut. Ei hän niin paljon voi. Siihen aikaan kruunu oli vähän arvokkaampi raha kuin nykyään. Niin sen jälkeen hänen elämä alkoi menemään alaspäin. Sairauksia tuli toisensa perään. Ja lopulta hän istuu rullatuolissa silloin, en tiedä onko enää Levi Peetuksella se vanhainkoti Salmestadin takana. Niin siellä hän istuu rullatuolissa. Ja odotti paikkaa, että hänet viedään Pekkonperjän mielisairaalan avo-osastolle. Hän löi hoitajia ja oli hyvin aggressiivinen ja katkera ja kiukkunen. Ja kun Ulla oli siellä katsomassa, jos oikein kaikki muistan, no, niin oli katsomassa siellä, niin hän siinä näki joku, se löi yhtä hoitajaa. Niin hän meni kysymään häneltä, miksi sä olet tuollainen? Niin tiedätkö, hän sanoi Ullalle, että se on pitkä tarina. Ja ne otti yhteistä aikaa eräänä päivänä ja menivät läpi asioita ja siinä tuli esille tämmöinen kohta. Niin siinä Ulla todeta hänelle, että se on ollut tottelemattomuuden synti. Ja asiat meni niin pitkälle sitten, että Ulla sai hänet vakuuttuneeksi siitä, että nyt sinä voit vieläkin korjata se virhe, mitä Jumala on pyytänyt. Ja niin asia hoidettiin ja sitten hän sanoo lopulta, siihen aikaan oli, en tiedä onko enää helluntaiherätyksellä Ruotsissa oma pankki, Samsvaari. Niin hän sanoi, että ottakaa Samsparin pankkilokerosta harmaa pankkikirja. Ottakaa se tyhjäksi. Ja niin tehtiin. Ja sillä hetkellä, kun Värre Larssonin kanssa oli asiaa hoidettava, niin oli leimaa siihen, että mitätön pankkikirja, niin tämä sisar hyppää Hyttingen sairaalla sorottamassa lähtöä Pekkonperiään, hyppää ilmaan ja huutaa hallelujaa yhdeksällä yllä, niin kuin ruotsalainen. Hyppää ylös ja halaa kaikki hoitajat ja juoksee pitkin käytävää, jolloin vuosia rullatuolissa. Jumala vapautti hänet. Yksi suurimpia syntejämme elämässämme on tottelemattomuus. Ja sen takia, siskot ja veljet, meidän täytyy nähdä tämän kaiken keskellä. Sinä et ole tuonut tänne mitään. Ei sulla ollut rahaa mukana, kun synnyit, että olisi saatu sulle pampersi. Kaikki alkoi sun huurostas vain. Ja sä lähdet täältä, niin et mitään vie mukana. Vain sydämessä. Onko se puhdas? Vain täynnä kaikkia muuta. Sen takia, veljet ja siskot, huomioi ajan virta, miten se vaikuttaa sinun elämässäsi, kotona, työssä, ammatissasi, opiskelussasi, taloudenhoidossasi. Ketä todella rakastat? Kuka todella on tärkein? Sä tiedät nyt juuri sinä, pyhänkin on pökännyt sinua, että mä puhun sinulle. Minä en tiedä, kuka sinä olet, mutta sinä tiedät, sinulle nyt puhutaan. Jumala on tarkoitus muuttaa sinun elämääsi, koska sä olet hyvä ystävä rukoillut, että Jumala muuttaa sinun elämää. Mutta Jumala haluaa muuttaa, mutta hän haluaa, että sinä luovut muutamista asioista. Muuten sinä et saa sitä, mitä rukoilet. Toivot ymmärrät. Jumala herätti mun näihin teksteihin. Ja olen kiertänyt ympäri Suomea. Ja mihinkä ikinä Jumala avaa ovet, niin mennään juuri sen takia, että nyt on tullut muutoksen ja parannuksen paikka. Ja sä ajattelet tällaista,
Virta vie. Siinä on viimeisenä valta. Seurakuntaelämässä käytetään aika pientä valtaa, mutta vaikuttavaa ja vahingoittavaa. Meidän paimennuus on ollut usein aika hukassa. Vanhimmistotyöskentely ei ole seurakunnan johtava veli, vaan se on paimen, joka hoitaa seurakunnan lampaita. Ja seurakunta tarvitsee aina, kun olette etsimässä työntekijää, se tarvitsee aina henkilön, jolla on kutsu juuri siihen työhön, mihinkä Jumala hänet johtaa. Ja se hankitaan rukoilemalla, ei lehti-ilmoituksella. Se oli meidän rikkaus menneenä vuosina. Ensimmäinen seurakunta, joka ilmoitti lehdessä työntekijä, oli Myyrmäki. Siitä alkoi tämä virheellinen elämäntapa. Siihen mennessä aina rukoiltiin. Etsittiin yhdessä Jumalan kasvoja, että Herra auta meitä. Ja kun ajattelemme seurakuntana yksilöinä pitää kiinni, niin me emme voi sille mitään, että me tulemme sellaisen tekstin eteen, joten lähden lukemaan kokonaan, se veisi liikaa aikaa tästä. Olen puoli tuntia kohta sun kanssa ollut. Mutta ennen kaikkea se teksti osoittaa sen, missä ajassa me nyt elämme. Oli tilanne meneillä, kuulijat, että Mooses oli noussut Siinaille. Hän oli noussut Jumalan neuvotteluihin. Ja sillä aikaa se osa seurakunnasta, jotka oli maallistuneita materialisteja, vaativat Aaronia tekemään heille Jumalan. Muistat sen kohdan sieltä. Hän vaativat ja vaativat sitä. Niin Aaronin moraalinen selkäranka murtui. Hän ei pystynyt taistelemaan ja tuomaan totuutta esille semmoisena kuin se olisi pitänyt tuoda. Hän ei kestänyt sitä, vaan hän inhimillisti ja pani sen tilanteen sellaiseksi, että hän ajatteli, että hän saa ne pysymään järjestyksessä ja yhdessä, niin sen takia hän sanoi, tuokaa kultaesineenne minulle. Siihen liittyi sen ajan kulttuurissa nenärenkaat ja korvarenkaat, kaulakorut, erilaiset kultahelyt, ne piti tuoda Aaronille. Aaronille tuotiin se, niin Raamattu kertoo, että Aaron piirteli sitten, kun hän teki kuvaa ja harkonsa kanssa katteli, minkälaisen voisi tehdä. Sitten hän rakensi muutaman johtavan henkilön kanssa kultaisen vasikan. Sitten se peitettiin. Ja hän ilmoitti siellä seurakunnalle, huomenna on Herran juhla. Muistatko? Huomenna on Herran juhla. Ja silloin pitää kaikkien tulla. Ja silloin, kun tuli se päivä, he tulivat. Ja silloin vedettiin tämä verho pois kultaisen vasikan päältä. Ja mitä alkoi tapahtumaan? Siitä lähti muotiin ylistystanssit. Siitä lähti muotiin se nautintokulttuurin osuus, mikä tänäkin päivänä helpommin kaadutaan. Nyt sanot minua vanhanaikaiseksi, mutta tutkipa kirja, mikä sinulla on, Pyhä Raamattu. Nyt syntyi tilanne, joka karkas lopulta Aaronin käsistä. Se maallistuneisuus, mikä oli jo vallalla, se otti ohjakset käsiinsä ja johti sen tilanteen siihen, että koorahilaisia kuoli sinä päivänä yli 3000 ihmistä. Mooses tulee vuorelta alas ja Joosua sanoo, kuuluu voiton huuto. Ja Mooses tiesi, ei ollut voiton huuto. Ja hän joutuu huutamaan kansan edessä, joka on Herran oma, tulkoon tänne. Ja osa lähti sieltä. Ja lopulle kävi huonosti. Ja sen takia kuulija, kun me eletään tällaisessa lopun ajan maailmassa, niin sun täytyy rukoilla Jumalalta erityisesti pyhää henkeä itsellesi. Sun täytyy itse kokea pyhässä hengessä, mitä Jumala aikoo tehdä ja missä sä olet ja mihin sun tulee mennä. Ettemme olisi vain kaikkien tulten viskeltävissä ja kaikkia me kokisimme oikeaksi ja yritämme puolustaa Jumalan sanalla omia käsityksiämme. Ihminen pystyy puhumaan täydellisellä varmuudella täydellisessä tietämättömyydessä. Siihen hän pystyy kyllä.
Ja sen takia Jumala haluaa tässä lopun ajan maailmassa, jossa me elämme tänään, hän haluaa puuttua meidän hengelliseen elämään ja kasvuun. Koska hän haluaa, että sinä ja minä teemme elämässä, kun me luimme näitä kohtia, niin se johtaa meidät tekemään, niin kuin sanoo hebrealaiskirje 12:14-17, seuraavan sanan siinä sanoo näin, että, anteeksi, juon välillä. Mulla on kato öljyä täällä. Niin sanoo hienon sanan meille, jotka meidän on hyvä huomioida, 12:14, siitä pari jaetta. Pyrkikää rauhaan kaikkien kanssa ja pyhitykseen, sillä ilman sitä ei kukaan ole näkevä Herraa. Huomaa kuulijani, kun mä toistan sen sulle. Pyrkikää rauhaan kaikkien kanssa ja pyhitykseen, eli Kristukseen. Ulkopuolisen ihmisen täytyy nähdä, hyvät kuulijat, meistä Jeesusta. Hän täytyy nähdä meissä Jeesusta. Ootko koskaan nähnyt sellaista morsiusparia, josta yhtään näet, että niillä on hääpäivä? Ootko koskaan nähnyt? Siinä naama vintturassa on sulhanenkin ja morsian on sen näköinen, kun kohta tuli selkäsauna. Et ole ikinä nähnyt sellaista. Ootko nähnyt jaloa kristittyä Jumalan lasta, joka mököttää ja on sen näköinen, että kohta voi revetä kokonaan? Ei. Se, joka omistaa Jeesuksen täällä, hän omistaa onnen täällä. Hänellä on onni matkassa. Sen tähden kuulijani, tämä toinen jäi sanoo, pitäkää huoli siitä, ettei kukaan jää osattomaksi Jumalan armosta, eikä mikään katkeruuden juuri pääse kasvamaan ja tekemään häiriöitä ja monet sen vuoksi saastutetuksi. Seurakuntaelämä on me-elämä. Ja kun me teemme seurakuntalaisina korjausliikkeitä, niin ne korjausliikkeet ovat seuraavan kaltaisia. Kun nykyään puhutaan Suomessa uudistusta, käytetään sanaa usein korjausliike. Te, jotka olette purjehtineet merellä, niin tiedätte, mitä tarkoittaa korjausliike, jos kompassi näyttää väärin. Se korjataan, että mennään oikeaan väylään. Ja jos ajattelet kuulia, niin tähän loppuu muutama asia, joka on hyvin tärkeää meidän huomioida. Jos kysytään, mitkä olivat ensisijaisia korjausliikkeitä, jota meidän tulisi seurakuntana ja yksilöinä tehdä. Ensimmäinen on se, että seurakunta tarkistaa vanhimmistona, mitkä on meidän arvot. Sen jälkeen seurakuntalainen tarkistaa, mitkä on hänen arvonsa. Koska arvoistamme meidät tunnistetaan. Jos sun rakkautesi on traktoriin, niin se näkyy sen traktorin kanssa. Se on vähän tympiä esimerkki, mutta selventää. Ne asiat, jotka sinulle on elämän arvoissa tärkeämpiä, ne näkyvät sinusta. Hengellinen ihminen lukee sinua kuin avointa kirjaa. Siksi tarkista omat elämän arvot. Onko Jeesus todella sulle tärkeä ja rakas? Oletko sä valmistumassa lähtemään täältä? Ootko valmiina siihen? Jos ajattelet toista näkökulmaa, kuinka paljon olet kiinni siitä, että ihmiset arvostavat sinua? On aika helppo kuulijani sanoa, että kunnioitan ihmisiä, kun vain näen heidän käännettyjä selkiä. Ei missään ole niin julmaa käytöstä kuin maallistuneessa seurakunnassa. Niillä on semmoisia omia lössejä, jotka tapaavat toisensa eteisissä ja kahvisaleissa ja on ihanaa olla yhdessä. Joukossa on ihmisiä, joka Helsingin Saalemissakin vanha veli sanoi, että 6 vuoteen tätä kättä ei ole kukaan puristanut. Jos me sanomme olevamme Jeesuksen seuraajia, niin kyllä sen pitää näkyä meidän elämän hedelmällisessä toiminnassa. Raamattu sanoo, hedelmistä puut tunnetaan.
En tiedä, mitä mieltä nyt oot. Mutta tuut aikanaan olemaan tätä mieltä. Aika tulee. Sinut riisutaan. Jos haluat taivaaseen. Seurakuntasali ja koti ei ole kuntosali. Anna elämäsi olla Kristuksen käsissä. Sä selviät. Ei mene monia aikoja, kun pysäys tulee. Ja sen takia mä tulin puhumaan sulle asiat suoraan, että ymmärtäisit. Pidä kiinni. Nämä korjausliikkeet ovat se, että älä välitä, arvostellaanko meitä ja arvostetaanko meitä. Älä anna sille tilaa elämässäsi. Pyydän Jumalalta Pyhän Hengen voimaa jokaisen päivään. Pyydän, että Jumala auta, anna mulle näkökykyä, kuulokykyä, ymmärtämiskykyä. Miten minun elämä voi olla hedelmällinen Kristuksessa? Ja sitten muutama vain tähän loppuun. Anna nyt sinun miettiä. Nämä on tärkeitä asioita. Oletko koskaan pysähtynyt elämääsi omiin syntitottumuksiisi? Oletko koskaan ajatellut niitä? Ylpeyttäsi? Oletko koskaan pysähtynyt miettimään itsekkyyttäsi? Vääristynyt oman arvon tuntoa? Toiset on kovia, toinen on niin herkkä, että kun sanoo liian lujaa huomenta, niin se loukkaantuu. Ja saa käydä pyytelemässä anteeksi, miksi sanot niin lujaa rauhaa? On tosi tärkeää pysähtyä joskus. Viimeisin aikoina, ennen kuin jäimme Kuopiosta eläkkeelle, niin näitä yhdessä mentiin läpi ja Jumalan henki alkoi puhumaan, kuinka tulee tapahtumaan lopun ajassa. Se tulee olemaan tosi järkyttävä monille. Sen takia herää nyt kun voit. Syntitottumus vääristi meitä. Erilaiset asiat, jotka liittyy elämäämme, jota emme herkästi sano synniksi. Ne vääristi ajattelutapaamme. Asennettamme toisiin. Tässä Jeesus joutui puhumaan messiaanisessa laissa, vuorisaannossa. Autuat ovat hengellisesti köyhät. Se asettaa meidät kuulijat miettimään, voinko tehdä asennekorjauksen eli parannuksen elämässäni. Siitä alkaa aina muutoksesta uusi aika. Jumala ei ole ikinä sinun kanssa toivoton. Hän ei koskaan mene tuolla ihanassa maailmassa, mistä Jeesus tuli tänne uudesta maailmasta toimistoonsa ja sanoi, kyllä mä oon loppuun palannut tuon rahnaston kanssa. Nyt tämä alkaa riittää. Hän ei koskaan lyö nyrkkiä pöytään siellä niin, että hieno valta istui tärisissä. Mä oon loppu nyt. Tai hän ei koskaan mene sanomaan, että voi tuota hellun tai herätyssä tai baptisteja, ne on ihan pielessä. Ei hän ole raivoissa ikinä. Hän haluaa näyttää tien muutokseen. Ja kun se käyttää meitä tavallisia saarnamiehiä ja pappeja, niin sun tehtäväksi on ottaa se vastaan. Etkä olla niin kuin semmoinen pikku tyttö ja poika, ei ole hyvä, ei ole maukas. Paljon kristitty, joka tarvitsisi semmoisen muovisen esiliinan tähän, jos on pieni kaukalo tässä. Niin kuin lapsillaan. Ja kun se lapsi syö, niin osa tippuu tänne. Meidän porukassa on ihmisiä, jonka sisuksiin ei Jumalan sanaa saa edes puhumallakaan. Tarvitaan sairauksia, tarvitaan onnettomuuksia. Tarvitaan asioita, jotka pysäyttää meidän. Nyt olen sun kanssa mennyt läpi muutamia korjausliikkeitä. Hyväksytkö Jaakobin sanan, joka pitäisi olla meidän uskontulon jälkeen ensimmäinen kirja, jonka me opettelemme. Se on loppulausarus tähän. 1, ja sieltä otetaan Raamatusta Jaakobin kirjeestä ensimmäistä luvusta jakees 26. 1 jae vain. Jos joku luulee palvelevansa Jumalaa, mutta ei hillitse kieltään, hän pettää sydämensä.
hänen Jumalan palveluksensa on turva. Sen takia, sisko tai veljet, muista, että seuraava armeenialainen sananparsi. Sitä ovea, mitä koputat, se sinulle avataan. Pyri koputtamaan Jumalan ovea. Toinen, mikä on armeenialainen viisas sana meille tänään lopuksi, tälle luetulle kohdalle. Pistä kielesi vankilaan, niin ruumiisi on vapaa. Opi ymmärtämään, että suurimmalta osalta meidän elämässämme vielä vanhuudessakin kielemme on irti aivoista. Ja sen takia me sanomme asioita, mitä saa sitten katua ja pyytää anteeksi, eikä aina edes korjaan. Tämä oli mun sana sulle tämän 50 minuutin aikana, minkä puhuin sun kanssa. Sillä Jumalan pyhä henki on meidän keskellämme ja se on pökkinyt sinun sisäistä itsetuntoa. Ja me odotamme Jumalan voiman ilmestymistä. Halleluja. Jotain sellaista kuulet saisi sanoa, kun Vapiaan pankkari sanoi aikanaan, kun tuli Amerikan matkalta, niin kysyttiin, no minkälainen hengellinen tila siellä oli. Siellä oli ihmisiä pitkänä lattialla kuin Amerikan joessa lohet. Jumala haluaa puuttua sun elämääsi ja vielä panna juhlat sinun kanssasi pystyyn. Ja sun harmaa, mitätön, se harmaa ja alakuloinen ja haluton elämäsi saa muuttua halulliseksi elämäksi seurata Kristusta. Aamen. Nyt Jeesus on sanonut sen, jonka sain sydämelle tähän hetkeen. Mä pyydän, että jää vaikuttamaan jokaisen veljeni ja sisareni elämään. Niin, että meidän hengellinen elämämme saa uuden nousun, uuden nousukauden. Armolahjamme viritetään, henkemme virittyy sinun kanssasi. Jeesus jää vaikuttamaan ja anna Tukholman työhön vielä sellainen vaihde löytyä. Ja se henkilö, joka kuuluu tulla tänne, johda se tänne. Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen.